ne voi mennä hakemaan tota. Joo, eikö se heitti ultinsa vaan siihen? Mä tapoin sen. Joo, mä sen. Ei mennyt hyvin. No, toi vittu. Mä menen nurkka vähän tänne. Hyvä ulti. Mä en päässyt auttamaan, hyvä ulti. Hyvälle. Yes. Otetaan hetki takaisin päin. Mutta helvettiä! Siitä taas. Reaper oli kill of the game. Jääp. Sieltä tulee. Noh, Viia puu kävi lataamaan. Mä taitan tälle uuden emoten. Marko. Kata. Puti. Mitä hemmettiä teidän kanssa? Oota hetki, mä voin läpsiä siihen. Oho, nää on vähän liian korkea. No. Tää saa pitkä. Sori. Excuse me. Excuse me, brother. Koitapas olla... Otatte NYT nyt. Eikö mä voin katsoa, että näyttääkö se oikeesti niinku... No on ne aika saman kuin niinku pituuset, niinku justiin Creeperiä. Te ootte vaan niin kyykyys, te ootte paljon. Teillä ei oo kunnon asento, Creeper osaa seistä niinku selkä suorassa. Tän takia se näyttää niin. No, varake valmis. Mä yritän mennä sinne oikealle niin, että okei, okay. Onnistaa. Mä taitaa. Oi, hattu paha. Oh my god. Oh my god. Osunut. Meren nyt jotakin hyvää, please, jotakin hyvää. Sinisiä vaan. Mä sain yhden aikoni vaan, todella ruman sellaisen. Sitten kaikki muut on... Mulla on nää jo! But do you wanna be a brother? Or... Let's be a brother. Yeah. Let's go, brother. Ei, Marko! Oh my god! Ai se on Bastion. Mä saan ulti tästä vaan hemmetin nopeaa muuten. Niitä riippereitä ei ollut, mutta ne meni ihan deep shittinä. Mä oon vaan silleen, ei tää näin pitäis mennä. Ja sit mä kadotin sut ja... Where are you, my friend? Mulla on kummakin punamustia. Ei ku peimustia, ku valkopunasia. Oh my. Oh god.
Nice. Oh, mä näen Marko sun renkaan. Mä vaan niinku lopetan, niin mä näen, kun mun ohitte vaan menee sun rengas silleen. Se vaan luovutti sen riippelin. Jee. Sarja saa ehkä Play of the Game, uskoisin. Ei, Marko! What did you do? Yksi. Assisti. Kaksi. Täällä vaan pöydillä seistään, kuulkaa. Nuorukaiset, nyt pois pöydältä. Ku pinkki! Mä sain törppäskin! Oh my god! Oh, siellä tuli sitten... Ehkä sä itse mun jäi. Ei my god! Joo. Omea tuli yksin tuolta. Oh shit. No, pahala. Oh my god, fucking rengas. Oh my god. Noo, sieltä jossain golfi! Golfi shoulderin, oh my god. Okei. This is fucking perfect. Tää on niin kaunis. Tuossa olen tästä mun terveppiä. Oh my god! Mä lensin kuule oikein kunnolla. Oh shit! Se tulee taas ulti. Ei! Söi vaan se. Toi on niin perus diivala, kun sä pystyt diivala vetämään ton Vanusonkin ultin vaan pois. No, mulla on hyvä suunnitelma niitä vastaan. Matias. Mitä? Oon saanut nyt kaikki skinit tuosta, niin mä oon menossa. Hyvää työtä, poikani. I'm so proud with you. Thanks, man. Thanks, Dad. Thanks, Dad. You are best. I love you. Oh my god! Sieltä tuli... No, sillä ei kukaan ole. No kun kaikki räjähti tohon vastustajan demon ulti. Noniin, olisiko se ollut siinä? Me ei voitettu vielä. No ei niin, mutta me saatiin pointti ensimmäisenä. No joo. Se hevonen ratsastaa sen Yeah. Oh my god, toi varmaan niinku... Tossa pitää tehdä oikeesti joku fan art kuva oikeesti. Ja se Reaper pitää laittaa sinne taustalle itkemään sille. Oikealta tulee Hansa. Ei! Mä haluun pe... I wanna play. Ei! Väärä nappi! I wanna play something. No!
Miten niitä pystyy pelaamaan? Makitsu! Noo! Aivan näpeä. Ei! No! Something good. Give me something good, please. Something good. Sinisiä ei kakka. Ei ku oikeastaan joo. Tää on ihan hauska tää ikoni, mikä mulla löytyy. Ei! Oh my god! Mä selvisin. Elliala, kuolet. Kuolin. Ei oo. Tuolla ainakaan. Joo, siellä on Symmetra heti. Elikkä mä menen oikealta. Mä menen silleen niinkun... Sit mä oon silleen... Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, and you do red. Sit mä menen tälleen taakse. Ja sit mä menen pointille. Niiden defensi meni perseellensä. Team kill, nice. I got you! Siellä tuli niinku noitten... What did I do? Joo. Hium. Paks. Pop. Loultimat. Et jumakauta, Mersi, just tehnyt tota. Oh, Jesus. Oh my god! Kylläpä siellä tapahtuu. Nää ei päästä mua ollenkaan pois täältä. Okei, nyt ne päästin. Tää fucking... Siis tää mei! Jee! Yeah. No niin, kiitäkää hyvät naiset ja herrat! Mulla on kohta ulti. Siellä oikealla. Bastion! No, okay. Fuck you, Bastion! Oh my god! Seppelin, niin part 7 niin interaktio, niin kahden hevon välillä on niin parasta. Muuten Lalli. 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 Lalli, mulla tulee tosta mieleen vaan silleen, että cool guys don't look explosive. Sieltä niitten puolelta. Mulla ois ultimate. Älä syö jotain. Pääseks mä tuohon? Ei, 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 ei! Marko! Täällä on kumminkin joku mun persees kiinni. Ensi menee tuolla. Heippa. Nava. Mä arvasin, että se tulee tuolta. Mikä spray sulla? Miten sä pystyt yhdistämään sen tuohon? Oi Marko, mulla on hyvä idea. Go! Ei, go! Ei go!
Sulla on boosti kauan, Marko. Älä se triggar sen. Älä se triggerin olla ja mene sinne pointille. Jeesuksen Jeesus. Sano vittu mitään. Ei pyrsi! Kun mä ajattelin just tulla sinne reunumaan, kun mä mietin, että ai niin, mulla on diivaa vastas, niin ehkä pitäis... Okei, joo, mun on pakko juosta. Sitten mä oon tälleen näin. Ota hetki. Ei nähnyt. Auttakaa, mä oon tulessa. Se on se diiva tuolla, menee sivus oikealla. Vasemmalta tulee Bastion. Jaa, sinne meni Bastion. Vörtto. Se oli vörtti, koska se ultas. Se oli kaikilla tasoilla vörtti. Se on mahdollista huomauttaa, että meidän tiimissä on yksi offensehero. Silti me voimme rekautaa näinhän täysin. Koska mä oon Bastion. Ja sä et ois vittu täällä payloadin päällä. Se on just se idea. Mä oon se takaa kautta sneaky start shooting. Bastion assassino. It's high noon. Ota sinun on damage. Ota sinun on heals. Oh shit. Ota sinun on heals. Ota sinun on heals! Ota sinun on saves! Voi helvetti. Tu Macri. Healia sinulle. Yes. Aloimme tinkilla sinne. Jep. That's how we do it in a bit of fire. Oh, miksi mä en yllättynyt? Miksi mä en yllättynyt? Vata sinun good player! Vata sinun... Vata sinun kyllä... Oi kato! Ah, no healerille tietenkin. Sori Jussi, mut se sun lento oli kans Bastionin kanssa tosi hieno. Mä olisin siitä kyllä antanut sulle pointsei. Kun mä näin sen, kun mä tulin pois sieltä huoneesta, niin mä näin vaan kun sä lennät sille pyyyyyyyyy. Sillä alla. Onko se alla snack bar? Jep. Luulepas mä teen näin, mä sain fucking boksin. Täällä okay. Tulee eikä täältä mitään. Please antakaa se mua tee. Pinkki! Ei mitään Roadhog! Violetti. Hei, hei! Saat sä Roadhogille highlight intro? Ei, kun mä sain skinin. Mä sain sen stickersen, sen valkonpunaisen. Nyt mä vaan jäin jumiin mustaan ruuttu. Noin hyvä. Darkness! Hello darkness, my friend. Jep. Stronger than I could ever be. This moment makes me feel alive, molded by your identity. I thought everything was alright, now I'm broken, I've been stolen.
cannot identify who the culprit was. I am running out of time and I just wanna find the light that was shining on you.